No niin, terve kultajätkät taas. Aloitellaan uusi päivä tässä ja tuossa meidän nimi vähän puistelee vaikkaa ja laitetaan siihen tuommoinen rekkapeite, niin saadaan tuolta montosta alkaa vielä nostelemaan maata ja sitten se heitetään tähän ränniin ja otetaan kullat talteen sieltä. Päivä on todella kuuma ja saa kyllä lipittää vettä reilusti. Mutta joo, tervetuloa mukaan. No niin, me tässä ajattelin, että tein semmosen pikkujutun, mikä olisi vetänyt jo eilen tehdä, nimittäin testataan tää perämaa, että meneekö meillä kultaa yli. Tää ränni on vähän ollut temperaamentti, siellä tulee niin hankalasti tuo vesi, että meidän jarru on vähän semmonen, että riittääkö se pysäytön. Niin otetaan tosta vähän hiekkaa ja paskasta ja katsotaan näkyykö mitään. Toivottavasti ei. Siellä näyttäisi olevan yksi ainakin, mutta mä olin miettimään, että pystyykö me huuhtoa tänne. Se saattaa olla mitään vanha hippu. Otetaan toinen vielä. Toisessa pannussa ei ollut niin oletan, että meillä on aika hyvä prosentti kuitenkin, kun tuosta vaskoillista tuli eilen niin 7 vai 8 per vaskoillinen, niin nyt tulee 0/1. Niin siitä voiko laskea. Onko tarpeeksi hyvä tulos vai ei? Kommentoikaa alle. Tossa en tiedä kuinka kauan rännitettiin. Varmaan ehkä pari tuntia olisiko abouttia rallaa ja hissun kissuja mitään ihan hullua ressiä, niin nyt meillä on kuitenkin raaputtimia mukana, niin pääsee vähän tonkimaan tarkemmin tuonne, mutta ennen kuin se tehdään, niin kurkataan nopeasti, näkyykö täällä matolla mitään semmosia kiloosia. Näkyykö kultaa? Ei kyllä satu silmään taas. Tää on kyllä huono matto silleen, kun tästä et näe. En ymmärrä, miksi ne on niin innoissaan aina tästä Expametista. Mehän on klassisesti käyttänyt sitä vihreää tekoruohomattoa, mutta tähän sitä ei saanut asennettua oikein sille järkevästi. Ainakaan vielä en oo keksinyt. Voisin siihen tehdä semmosen liimahelvetin, mutta joo, ehkä jätetään ne liimailut jollekin muulle. Tuo on hiottava varmaan tuo. Se ei näytä juuri tässä valossa mitään, mutta kun katsoo vähän valovasti. Näyttäisi, että se ehkä on ehjä. Totean talteen. Niitä voi sitten jälkeenpäin sitten pohtia. Kannattiko? Joo, otetaan vielä tuolta ihan pohjalta, niin koe vaskaus. Kato, kun me ollaan nyt tultu niinku tuolta tänne päin, niin nähdään, että onko mitään muutosta. Kun me tiedän, että tuolta päästä tuli ihan hyvin silloin viime kaivuulla, niin jos tästä tulee yhtä hyvin, me tiedetään, että ei ainakaan ole huonompaa suuntaan asiat menossa. Katsotaan. Joo, siinä tosiaan niin oli yksi hengetön vain, että tässä on kaksi mahdollisuutta, että se maa on huomattavasti köyhempää tässä päässä monttua, tai sitten oli vaan huono lapiollinen. Se on aina paha tämmöisen pistotestissä, että se voi olla oikeasti, että ota tästä
Tyhjää tästä 5 grammaa. Ei voi tietää, mutta ei se tyhjää kuitenkaan ollut. Mennään tällä. Joo, sen verran kuuma on nyt, että otetaan sellainen pikkuinen rapsuttelutauko ja siesta alkaa paahtumaan ja läkähtymään tuonne monttuun, niin lyön pumppu hetkeksi kiinni. Mitäs täällä näkyykö mitään? Mitäs tänne on kiviä? Mistä tätä ilma lämmenee? On varmaan sitäkin. Kun ei se aurinko on tuolta usvan takana ja jotenkin tuntuu, että onko tää ilma vaan niinku, eikö ne luvannut niinku kuumenevaa? Joo, Ilmakin itsessään niin, 27 asteisen aikoja. Ja nyt oli vasta äsken, kun oltiin syömässä, niin vasta 24. Joo, tässä ollaan nyt kaiveltu jonkun aikaa ja alkaa tosiaan tuo monttu olla melko syvää jo. Ja nyt näyttäisi, että tuli pohja vasta. Alkoi tulla tämmöstäkin oikein niinku tutun näköistä kalliomaata tuolta pohjalta. Mekään vaskaamassa tää. Tää on nyt periaatteessa luultavasti aika lailla niin syvältä, kun tästä montosta otetaan hiekkaa sitten. Katsotaan mitä siinä on. Yllättäen siinä ei oikeastaan ollut mitään. Tuntuu, että tuossa montussa on niinku parhaimmat maat siinä matalemmalla. Outoa. No, mutta nyt ainakin saavutettu pohja, niin tällä mennään. Semmosta. Tikapuita! Samuli! No niin, vielä semmoinen nopea katsaus, että mitä täällä on nyt. Onko täällä jotakin semmoista niinku huutoja herättävää tai niinku artaisuuskauhistuksia. Eiku mitä ne oli? Mitä ne oli? Kauhistuksiako ne oli? Rautaa on kyllä paljon. Joka rihlassa näkyy sinisenä kimaltelee. Sais kimalella vaan keltaisena. Mut joo, vaskaillaanpa vähän ensin tuo koevaskaus ja sitten aletaan aukomaan tätä. Tai siis lähinnä matto. Niin, nähdään mitä tänään saatiin. Yksi siellä on semmonen ihan niinku, miksi sanotaan, tommonen, no kai se hengetön on. On kyllä ensimmäinen kerta kun on monttu, joka on tälleen, että
köyhtyy pohjaa kohti. Tai ainakin tää koevaskaus näyttää nyt siltä. Nyt teoriahan sanoi, että tuolla rännissä pitäisi olla jopa enemmän kuin viime kerralla, kun me ollaan menty alaspäin. Et jännä nähdä. Ei saata kun ruveta pesemään tuon matto tosta ja katsotaan miten käy. Taittuuko tuo? Kun täällä on se levy alla, joo. Mä rullaan tän eka tässä. Joo. Ja sitten siellä on se työkalu, voit musikoida niin loput hiekat sitten ympäriltä ja altakin. Joo, semmonen saalis tuli siitä ja se on taas vähän punertavaa kultaa mitä tuli viimeksikin. Se on tämän aika erikoinen. No en mä tiedä. Toisaalta tuo maa on kanssa tämmönen ruskeahko, että siinä on. Mutta silmin näen niin arvioituna siinä on aika lailla saman verran kuin viimeksi. Ja odotuksena oli, että se olisi vähän rikastunut tonne alaspäin, mutta koevaskaukset niin kuin tuossa päivällä tehtiin, niin näytti sen, että ei se tai toimia niin. Mut no, kyllä siellä jotakin kuitenkin oli, että ei tuo nyt harmittamaan jää, että kaivettiin tuohon. No niin, semmoset oli kaivut tultiin tähän takaisin mökille. Ja jos tämmönen puuhastelu kiinnostaa, niin pistähän tästä vaikka videota kattelua ja mukava kun olit mukana. Toivottavasti ansaittiin tosta sinun tilauksen, peukkua, jotakin. Nähdään seuraavalla kerralla. Morjens!